Sitä intro ei taaskaan ole, joten painetaan saman tien vaan starttia. Remo täällä ja tämä on viimeinen NR-klassikon täysistunto PS2 puolelta. Millainen ihmeen NR-klassikko NH09 sitten edes on PS2, niin se on jokaisen oman harkinnan varassa. Kaikenlaisena sekundaversiona. Tää peli sai aivan brutaalit arvostelut PClle, kun tää tuli myös sitten PS2 käytännössä nyt samanlaisena, millaisena te nyt näette sen tässä, valikkoineen päivineen. Mulle tää on ehdoton klassikko. Mulle tää on eniten muistoja kaikista PS2 NR:istä sisältävä peli, koska tää oli mun ensimmäinen NR, mitä mä ikinä pelasin. 3 eurolla, sittarin alelaarista. Joskus vuonna 2009 ostettu peli, varmaankin siinä kesällä, syksyllä 2009, kun tää peli oli jo sen vuoden vanha. Ja ekaa kertaa mä pelasin tätä keväällä 2010. Voin siitäkin kertoa sen tarinan heti tähän alkuun. Kaveri oli käymässä täällä. Mulla oli tietysti jotain PS2 pelejä. Suuressa niistä on semmosia, mitä mä olin pelannut jo vuosia. Ja sitten mietittiin, että onko täällä jotain muita pelejä kenties taloudessa. Ja niinhän siellä olikin, ja niistä valikoitui. Mä en siis valinnut, vaan hän valitsi tämän NR09 sieltä. Siellä olisi ollut muitakin pelejä valittavana. Pistettiin se. Ei siitä muuta tiennyt kuin, että se on joku jääkiekkopeli. Ja just oli Vancouverin olympiakisat ollut tossa, niin niistä jäi kyllä vähän semmonen fiilis, että joo, totta kai, miksipä ei pelaisi sitten tätä näin. Ja täällä oli nämä kaikki SM-liigan joukkueet. Mietin, miten, mitä, täh, häh? Eihän mä muita joukkueita tästä pelistä edes tiennyt, että mitä täällä oli, paitsi sitten tietysti maajoukkueet. Mutta ennen kuin mentiin pelaamaan, niin luotiin täältä oma joukkue. Saatiin se jotenkin palkkakaton alle. Mä en muista kuin 3 pelaajaa, mitä siinä joukkueessa oli. Siinä oli Ovechkin, Crosby ja Selänne oli ykkösketjussa siinä joukkueessa. Mitään muuta mä en muista, koska sillä pelissä, mitä me pelattiin, niin sehän oli vasta-alkajatasolla. Eli siinä ei ollut kentänvaihtoja, jotenka vaan pelasi sitten kuitenkin sillä ykkösketjulla. Niin mä muistan sen ottelun kuin eilisen, se eka peli. Pelasi sillä omalla joukkueella, kotona. Vastassa oli, pistettiin SM-liigasta HPK. Pisti sen vastaan ja vasta-alkaja tasolla sitä omaa joukkuetta vastaan voitin 3-0. Tai voitimme, kun se pelattiin, niin pelattiin niinku kahdestaan se peli. No, sitten kaveri lähti kotiin. Siihen aikaan siis mä olin 11-vuotias, jos siitä nyt lähdetään, että minkä ikäisestä tyypistä nyt oli kyse tässä näin, ja mä jäin pelailemaan sillä omalla joukkueella. Mä etin, että mikä olisi tämän pelin huonoin joukkue, että voisi pelaa sitä vastaan. Ja lopulta semmonen löytyi tästä, että se oli Iso-Britannia. Nää ei oo oletuskokoonpanot, jotenka se saattoi olla parempi oletuskokoonpanoissa. Otin sitä vastaan, ja toinen peli vasta-alkatasolla pelasin yksin, 13-2. Se oli peli numero 2. Okei, sit nostettiin panoksia, mä en enää pelannut omalla joukkueella. Nyt mä pelasin Kanadan maajoukkueella Iso-Britanniaa vastaan. 3. ottelu. 32-3. Okei, se oli 3. peli. Mä mietin, että ei tässä vasta-alkajatasossa ole enää haastetta 3 pelin jälkeen. Entäs sitten 4. peli? Mä hyppäsin saman tien vaikeelle. Mä en tiedä, mikä ihme siinä oli, mitä mä tein, että miksi ihmeessä mä hyppäsin saman tien vaikeelle. Ja mä otin taas sen mun oman joukkueen, ja nyt mä pelasin SM-liigasta TPS:ää vastaan. Ja mä hävisin vaikeella 7-2 TPS:lle. Ja siinä tuli semmonen, että tässä on nyt kyllä vielä matkaa. Ja siitähän se matka sitten alkoi, ja se matka kesti kyllä aika pitkään siihen vaiheeseen, kunnes vaikeella tuli voitettua näitä 15 maalilla jotain Kanadan maajoukkuettakin pikkuhiljaa. Mut se oli vasta yksi tarina, ja niitä tarinoita riittää tässä. Eli tää NH09 täysistunto poikkee, tää PS2 siitä, että se ei ole samanlainen kuin ne muut, missä mä vaan latelen näitä juttuja, niinku suuremmassa osaksi. Kyllä sitä latelua tulee tässäkin, mutta pääosin tää keskittyy siihen, miten mä pelasin tätä peliä, miten mä muistan tämän pelin. Mutta otetaan nyt vähän niitä perustietoja alkuun, koska niitä nyt ei ole kauheasti. NH09 PS2 julkaistiin 4. marraskuuta 2008. Marraskuussa, eli melkein 2 kuukautta myöhemmin kuin mitä PS3 ja Xbox 360 versiot, mikä kuvasti taas sitä, että miten jäljessä tämä peli oli suhteessa muihin, ja niinhän se oli. Kyllä niinku kaiken faktojen nimissä, niin eihän tää nyt siis PS2 pelinä vuonna 2008, niin ollut paljoa. Mutta ei se mitään.
Tässä oli oikeastaan vain yksi iso uudistus. Se oli, että täällä on tämä BioPro. Tässä lukee, että uutta. Ja nyt mennään tänne kauteen, niin täällä on tämä Venäjän liiga. Eli tässä pelissä oli Venäjän superliiga, jotain tutoriaalivideoita ja BioPro. Ja tämä BioPro oli aivan brutaali, eli ei mitään kentänvaihtoja. Pelasit sillä ykkösketjulla koko pelin 60 minuuttia ja sitten katsoit, että kuinka monta pistettä tuli tehtyä. Voidaan sinne käydä katsoa, mutta se oli siis tämän BioPro tässä. Kyllä mä sitä veivasin, mä tein yhdellä kaudella varmaan yli 1000 maalia, 1000 pistettä siinä vaikealla. Yhdessä pelissä taisi tulla yli 100 maalia, muistaakseni parhaimmillaan. Että näin. Gameplay, niin se on käytännössä ihan samanlaista, mitä NHL:ssa. Ehkä se näyttää vähän puhtaamalta, mutta ei siinä ole mitään muuta eroa. Viimeinen vuosi, kun Saukkunen ja Jutila oli selostajina, eli enää sitten NextGenillähän ei suomenkielisiä selostajia saatu. Oli vaan ne yhdet englanninkieliset selostajat, ja totta kai nämä oli myös OldGenin selostaja, eli Jim Hughesonillekin viimeistään sen jälkeen hänen kommenttejaan ei enää kuultu. Eli jälleen pääosa näistä perusjutuista sitten siellä PS3 vastaavassa videossa. Koska siis PS3 ja Xbox 360 versiot, niin ne sai todella hyvät palautteet ja arvostelut ja palkintoja satoa niille. Siis ne näytti, että siihen aikaan NR09 tyyliin, niin NHL-pelisarja oli kyllä aika kukoistuksessa, sanoisin. Ainakin joidenkin arvostelujen perusteella. Joten mikäs tämä paskakasa sitten on? Mikäs tämä kusikuoppa paskareikä on sitten, joka täällä on tässä niin kuin PS2:lle tuotuna, missä on tämmönen sinisen värinen menu, missä on käytännössä kuitenkin kaikki jutut samalla tavalla kuin viime vuonna pistetty vaan jotain uutta merkkejä sinne tänne. No, niistä peleistä, mitä mä aion pelaa tässä videossa, niin niitä tulee olemaan harvoja. Mä pelaan tätä peliä nyt sitten tässä videossa siten, miten mä pelasin sitä oikeestikin. Eli mä en lähde pelaamaan mitä ihme. Tässä oli Stanley Cupin finaali uusinta vuodelta 2008. Mä säästän siihen PS3-versioon. Tässä niin vedetään ihan hömpäksi. Ensinnäkin nämä EA Sports tutorialivideot. Nämä on tosi hyviä. Näitä selostaa nainen nimeltä Brenda Nicholas. Ja jotenkin tulee vähän hypnoottinen tunne, kun katsoo näillä, jotenka pistäpä ne nyt ruutuun. Welcome to NHL 09. This video will show you how the rookie control scheme works. On face-offs, press the X button to draw the puck to a teammate. To move your player, use the left analog stick. You can press and hold any of the R1, R2, L1, or L2 buttons for a speed burst. When you don't have the puck, you can switch between players on your team with the X button. When you have the puck and want to make a pass, press the X button. You can direct your pass with the left analog stick. To shoot the puck, press the circle button. You can tap the circle button for a quick wrist shot, or you can hold the circle button longer for a harder slap shot. You can direct your shot with the left analog stick. For a one-timer, press the X button and then hold down the circle button. When you don't have the puck, press the circle button to try to body check your opponent. Once you've mastered these controls, move up to the hybrid control scheme to take full control of the action. Welcome to NHL 09. This video will show how the skill stick of the hybrid control scheme works. The right analog stick is the key to the hybrid control scheme. This is your skill stick. When taking a face-off, move the right analog stick to draw the puck back. You can also use the X button. When you have the puck, the right analog stick controls your player stick. Move the right analog stick left and right to D. Flick the right analog stick forward to shoot a snapshot. Pull the right analog stick straight back, then forward quickly to shoot a slap shot. Pull the right analog stick back on an angle, and then forward quickly to shoot a wrist shot. Pull the right analog stick back and release to fake a shot. To pass, press the R2 button. For precision pass, hold the R2 button, then move the right analog stick in the direction you want to pass. You can also use the X button to pass. When you don't have the puck, use the skill stick to attempt a body check. Move the right analog stick in the direction of the player you want to check. To poke check, press the R1 button. To direct your poke check,
Press and hold the R1 button and use the right analog stick to control the movement of your stick. For even more advanced controls, refer to your game manual. Good luck! Täällä oli vielä sitten myös tekijävideo, mutta se sitten ihan video loppuun, koska ainahan se täytyy olla siellä. Aloitetaan menee ylhäältä alaspäin, paitsi kokoonpanot sitten pelaa nyt ruutu. Näyttää siis tällaiselta, kuten varmaan näitte se äsken. Ja täällä ei ole oletuskokoonpanot, koska mä oon ihan täysin sörkkinyt joka ikisen mahdollisen kolon tästä pelin kokoonpanosta, kun vaan mahdollista niiden vuosien aikana. Ja nämä joukkueet, mitä on täällä NHL:ssä, niin ne on täysin realistiset 2007-2008 kauden rosterit. Mitään seurasiirtoja ei ole tapahtunut siitä. Ehkä jotain eläköitymisiä korkeintaan, että jos Dominic Hasek on eläköitynyt Detroitista, niin voi voi, sille ei nyt voi mitään, mutta muuten niin täällä ei ole mitään muutoksia tapahtunut. Jotenka tässä on nämä kokonaisuudet ja nämä on aika realistiset, mitä toi nyt näyttää tuossa, paitsi että jotkut pelaajat saattaa olla silleen, että ne ei ollut päivitetty 08. Niin parhaimmat joukkueet, niin 82 kokonaisuusjoukkueita on aika monta, koska maalivahdit on niin hyvin, mutta huomaatte, että kenttäpelaamistossa niin ei ole kauhean hyviä lukemia. Anaheimilla on 82 puolustus, Los Angelesilla on 81 hyökkäys. Mutta suurimmassa osassa alkaa niinku 79-70 jotain hyökkäyspuolustus siellä. Mutta paras joukkue loppujen lopuksi tässä pelissä on tämmöinen kuin San Jose, joka ainoa pääsee kokonaisuuteen 8-3. Elikkä San Jose olisi lähtökohtaisesti varmaan pitänyt voittaa Stanley Cup tuona kautena. Mutta eipä tehnyt niin, Torontokin on jopa 82, koska Andrew Raycrofti ei päivitetty. Ja sitten nämä maailman tähdistöt ja Pohjois-Amerikan tähdistöt on sitten myös muokattu mahdollisimman täydelliseksi tässä pelissä, että siellä on niinku vaan, jos se puuttuu joku pelaaja, niin mä lisäsin se sinne jotenkin. Sitten tietysti Venäjän liiga, tää uusi liiga, ainoan kerran kun se oli NRS, siellä oli Kasaan 78, Kimik 77, mutta parhaimmat joukkueet kyllä näkyy, että mitkä se nyt sitten on. Ufa 77, mutta Lokomotiv Jaroslav 79. Joten siinä ne oikeastaan parhaat hyökkäyspuolustukset, niin totta kai ne nyt on helppo katsoa täältä. Oikeastaan taisi olla Kimikillä, taisi olla parhaimmat ne. Sitten teillä on Montreal Sentinels ja Canadiens, joka ei ole sama joukkue kuin mitä te kuvittelisitte sen olevan. AHL:ssä varmasti taas aika tylsää meininkiä. Lake Erie oli 76. Providence on 78, koska siellä on joku Tuukka Rask, jota ei päivitetty. Tsekin liiga palasi nyt normaaliksi, kun se oli NHL 9, eli siellä on nyt paljon paremmin tehty ne kokonaisuudet. Samoin Saksan liigassa kuin mitä 08. 7-7 parille joukkueella, mutta Mannheim on silti 7-8. SM liigassa 7-7 monella, mutta Kärpät on 7-8. Samoin Ässät, koska siellä on joku Kimmo Kapanen maalivahti, joka on hullu hyvä. Ruotsin liigassa sitten Linköping on peräti 80, muut ei pääse edes lähelle. Maajoukkueet, mä oon sörkkinyt näitä, näissä ei ole mitään logiikkaa. BioPro. Täällä oli kaksi vaihtoehtoa, luo BioPro-pelaaja tai BioPro NHL-ammattilainen. Jos meni tänne, niin otettiin joku pelaaja ja pelattiin sitten sillä. Ja jos valitsee sen joukkueen, niin sitten valittiin tästä pelaajistosta yksi, jolla sitten pelasi sen koko BioPro. Ja sitten luo NHL-ammattilainen, sillä tehtiin se sitten. Tästä näin. Ja mähän loin sinne itseni pelaamaan. Mä muistan, mulla oli joku... Ei, peruuta. En mene tonne. Se ei oikeasti vörtti. Muistan, mä loin jonkun pelaajan, jolla oli 98 pelinumero, pituus 206 senttiä ja näin ole. Dynastimode oli siis yhä valinnaisena valita. Euroopan dynastimodet ja kaikki mahdolliset täältä. Ja voisin sanoa, että ruudukko näyttää hyvin samalta kuin mitä se nyt on ollut tässä viimeiset vuodet. Mutta kyllä mä tätäkin jaksoin pelata. Mä otin Montrealin NHL Dynastimodessa ja veivasin sillä puolitoista kautta silleen, että mä pelasin kaikki pelit. Tein joka pelissä yli 20 maalia ja semmoista hauskaa. Eipä täällä sen enempää. Samalta näyttää kuin aina aikaisemminkin. Sen lisäksi mä pelasin jotain Euroopan dynastimodeja sun muuta kauden. Te tiedätte, että millainen se on täällä vaan se Venäjän liiga. Maailman turnauksen mä tuun pelaamaan, koska sitä mä aina pelasin. Sitä mä aina oikeasti pelasin. eSports Free For All myös, samoin rankkaripeli. Pelaajan luominen, nää on taas samoja kuin aikaisemminkin. Muokata voi vaan noita vapaita pelaajia ja luo pelaaja. Näyttää taas samanlaiselta kuin mitä se oli koko viimeiset vuodet tässä.
näin, että eipä siinä sen ihmeellisempiä. Tässä ei ollut sisältöä. Säännöt ja asetukset. Eli se, miten mä pelasin tätä peliä, niin totta kai vaikea, mutta mulla ei ollut mitään sääntöä näissä. Ei paitsioita, pitkä ilman kosketusta, sankarivuot, ei loukkaantumisia, tasapelit ratkaistiin rankkareilla. Peliasetukset. Nämä näyttää ihan älyttömiltä. Pelinopeus täysillä. Taklausvoima täysillä. Ei mitään taklauksen vaikeutta. Syöttöapu täysillä. Kaikki täysillä. Ei mitään puolustusta. Näin mä pelasin tätä peliä. Ja näyttöasetuksessa kamerana mulla oli lähetys. Näin mä pelasin tätä. Trax Jukebox. Voisi katsoa kohta. Täällä oli taas tää kielenvalinta. Määritä ohjaan. Siellä oli se skillstick, mistä te näette ne tutoriaalivideot äsken. Jotenka EA Sports Strax Jukebox, niin pistän nää kaikki päälle ja katsotaan, että mitä mä suljen ensimmäisenä pois. Mä suljen pois yhden kerrallaan aina. Ja kuten luonnollisesti voisitte ajatella, niin mähän osaan nää ihan täysin kaikki mahdolliset kappaleet tästä, mutta silti täällä on toiset on parempia kuin toiset. Kyllä mielestäni heti ensimmäisenä pitää sulkea tuo pois. Sitten mulla on kyllä tasapeli kolmen kanssa. Two as One Execution Song ja Guild Complex. Seuraavana voisi heittää kyllä Due to Panicin pois. Joo, sitten Done is Done. The Descendants. Kumpi sitten? Sanoisin, että Running Free. Sitten Nine in the Afternoon. Sitten Shake. Ja jäljellä jäi vaan nää, mitkä on täällä kärjessä. Ensimmäisenä Warriors of Time. Vaihe taas kappaletta. Ei tuu copyrightia. Joten jäljellä on 5. Tää on kyllä paha jo tässä vaiheessa. Kyllä se on tuo ensimmäisenä suljettava pois. Sitten Turn Your Back. Sitten Running Wild. Ja tätä apokalyptikaa vastaan ei voi oikein niinku kilpailla. Jotenkin vaan. Se on niinku sinällänsä ja sinällänsä ei. Pistetään tasapeli vaan tosta. Kokoonpanon hallinta näyttää samalta. Mokka-ketjussa oli korjattu se ongelma, että kun paino pelaaja infoa, niin sitten se pomppaisi aina siihen Anaheimin kohdalle. Se oli nyt korjattu tossa, mutta sen sijaan mokka-ketjut on paljon hitaampia kuin mitä ne on 08:ssa, se että kun siirtyy joukkueesta toiseen. Ja nää muuten on aika samanlaisia täällä. Otetaan rankkaripeliä ja mä näytän mitä mä aina teen tässä rankkarikisassa. Mä otin täällä aina vain yhden ja ainoan pelaajan, kun täällä nyt oli näitä valittavia tietysti. Jos hän on 08, oli joku 60 pelaajaa, niin tässä on sitten jo 72 valittavaa pelaajaa tänne. Tänne näin. Joku Erik Perrinkin jopa sai täältä niinku paikan alkaa veivailla jossain rankkarikisassa. Patrick Kanein tulokaskausi. Ja myös Davesin, niin se näkyy tossa, kun puhutti. Mutta mä otin aina Marian Gaborikin, kun meni tonne rankkarikisaan jostain syystä, koska se oli niin nopea sen takia. Vaikka itse asiassa tämän pelin nopein pelaaja taisi olla tuo Simon Gagné tuolta Philadelphiasta. Brad Boyeskin sai sinne. Ja Backstromin tulokaskausi, mutta minä otin aina Gaborikin. Pistin sinne sen 10 maalia ja isot päät. Ja mä tein aina näin. No, nyt meni tolppaa. Joskus se bugittu tolleen, että siihen vaan ei päässyt millään, että kiekko ei kai ollut missään, sitten se kiekko tulee liru tuolta pois tolleen noin. Ei se mene tuohon tyhjään maaliin nyt oikein millään. Maalivahdit heittäytyy tässä siis aivan. Ja sitten ne vetää kuitenkin ohi. Noin meni. Eli jos ei ikinä legittejä vielä saanut, niin sitten mä menin tekemään tää tänään, koska maalivälit heittäytyy aivan täysin siis koko ajan. Mitä tyhjemmän maalin sai aikaiseksi, niin sitä parempi. Sitten ne animaatio, mitä siinä edellisessä kävi, niin sitten ne jäi voimaan. Ja sitten ei pidä kiihdyttää ihan täysillä, eli ettei kiekko karkaa, koska ei saa paljon uusia tilaisuuksia. Lämärillä vielä. No niin, lopetetaan sitä hommaa, että nyt pääsee sitten jollekin muualle, niin kuin Free For Alliin. Sanois, että paras jätkä tähän Free For Alliin olisi Evgeni Maalakin. Ja jos te mietitte sitä, että miksi mä en missään vaiheessa
kun näitä free-for-alleja on ollut, niin ottanut puolustajia tuonne, niin koska ne on ärsyttäviä. Vähän rebound taktiikka. Näin, rystyveivi uppoa. Tuo menee vieläkin. Meni joka vuosi tähänkin mennessä. Eiks ookki? Maalivahti ei kyllä läheskään heittäydy yhtä helposti tässä näin. Oliks toi niinku veivi ilman veiviä, kun tullaan vaan sieltä laidasta. Rystyveivit ilman skillstickiä. Tää on kyllä jostain syystä, mitä mä muistan, niin paljon helpompi tehdä niinku pelissä itsessään. Okei, nyt alkaa mennä back and forehand. Se niinku tulee silleen niinku ei tarvi käyttää skillstickiä, kun vaan siihen, että se nopeasti heittää se sinne rystylle. Snipe. Joo, sieltä kaukaa. Täh. Varelaukaus, joo. Siinä on kyllä kunnollinen rystyveivi. Tuo oli kyllä niinku ammatilliselta näyttöä. Tulee harrastuslaukaus niinku oikealta puolelta, mutta sitten feikkaakin sinne rystylle. Liru oikein, kaksi vielä. Tuli vaan sieltä, onks toi se, että vetää taakse ja sitten vaan liuuttaa se niinku kunnon cheese wave, mikä oli NHL-kasissakin. Se oli siinä. Tässä kohtaa niin ne pelit, mitä kaikki mä aion pelata, niin ne vaatii sitä, että ne kattoo kokoonpanot ihan täydellisesti. Joten katsotaan ne kokoonpanot nytten muokkaa ketjuja ominaisuudella. Ja mulla ei oo mitään analyysiä tässä videossa. Siis ei mitään. Vaan mä ajattelin vaan tehdä näillä ketjuilla, koska siis miettikää nyt siis sitä, että mikä NHL 9 on PS2 suhteessa PS3. Vaikka näistä sitten suurimmassa osaksi paitsi maalivahdit. Maalivahdit jostain syystä niin ei juuri ketään päivitetty. Suoraan sieltä 09, että sieltä kattokaa joku raskikin 89 siellä. Mutta niin, että niitä ei vaan päivitetty jostain syystä. Niitä maalivahteja, kuten tuosta raskistakin just näkyy, että muuten kokonaisuudet on otettu suoraan sieltä NHL 9 PS3, mutta eihän se nyt mitään meinaa tässä vaiheessa, koska sattuu vaan olemaan silleen, että se kokonaisuussysteemi on yhä erilainen ja se on ihan raaka tällä NHL 9 PS2-versiolla. Joten sitä kautta niin näihin kokonaisuuksiin ei kannata tuhlata aikaa silleen, että näyttää, että kuka on paras ja kuka on huonoin mistäkin. Koska ne ei vaan päde siihen totuuteen, mikä oli siellä PS3:lla Shane Malloyn tekemänä. Ja siihen totuuteen paneudutaan sitten myöhemmin. Kun mä nyt kelaan nää kaikki joukkueet tästä NHL:stä ja yritän keksiä samalla jotain sanottavaa. Ai niin joo, jos mä löydän ensimmäisen jätkän täältä. Koska nää on kaikki korjattu, niin sanotusti nää kokoonpanot. Niin te saatatte huomata, että täällä on seassa joitain semmosia pelaajia, joilla ei kuitenkaan ole samat pelipaidan siluetit kuin muilla näillä joukkueilla sille, mitä ne luonnollisesti olisi. Chris Simon on yksi niistä, joita ei päivitetty. Niin, mä selitän sen, kunhan täältä tulee semmonen esimerkki nyt sitten, jolla sattuu olemaan semmonen esimerkki. Sergei Kostitsin ei edes pelaajakuvaa siellä. Kyllä mä semmosen löydän kohta. Muuten unohdin sanoa, että NHL 8 PS3:llahan Mark Streit oli merkitty hyökkääjäksi. Kun odotetaan sitä yhtä poikkeusta, mistä semmonen löytyis? Kenties Islandersista? Okei, tässä on Fedotenko. Se ei ole pelannut ikinä Pittsburghissa vielä tässä vaiheessa. Mutta silloin silti Pittsburghin toi pelipaidan siluetti tossa. Vaikka se on tässä Islandersissa. Se johtuu siitä, että nämä pelintekijät nähtävästi päätti leikitellä hyvinkin selvästi ja räikeästi näiden pelaajien kanssa silleen, että ne länttäisi kaikille pelaajakuviin niin kuin se, että mitä ne pitäisi näyttää siinä uudessa seurassaan. Ja se tehtiin käytännössä kaikille. Se tehtiin tässä Tyyttinille nähtävästi. Se tehtiin melkein kaikille, paitsi niistä, joita ei välitetty ollenkaan. Emerihan on aloituskokoonpanoissa tuolla Venäjän liigassa, mutta tässä mä siirsin sen takaisin. Ja näin. Filistäkin mä siirsin Ossi Väänässä takaisin Ruotsin liigaa, koska sen kokonaisuus oli niin hyvä, että se olisi mennyt saman tien Fili ykköspariin, vaikka jäi se kausi mikään niin huikea ollut sille.
Stanley Cup-finaalisti Pittsburghin joukkue. Erik Brewerin eka kausi. Hannu Toimonen yhä siellä. McDonald siirtyi St. Louisiin. Ja tämäkö pitäisi olla sitten NHL paras joukkue. Brian Campbellille tehtiin se pelaajakuva silloin, että siirtyi Chicagoon. Mark Dennis ei päivitetty, niin siksi se on siellä. Kattokaa tuossa Andrei Raycroft 86, ei todellakaan päivitetty. Kuten huomaatte, niin nämä joukkueista toiseen siirtyminen on vähän hitaampaa kuin mitä se oli NHL-kasissa. Se on itse asiassa nopeampaa, jos ei olisi tehnyt mitään omia joukkueita. Sanon kyllä senkin tässä. Idän tähdistöjoukkue, täällä on kaikki epäaidot pelaajat. Parhaimmat epäaidot pelaajat tästä pelistä. Mä en tiedä, miksi mä tein tämän joukkueen tänne idän tähdistöjoukkueeksi. Siellä vaan on ne. Mutta lännen tähdistöjoukkue on sitten parhaat pelaajat niistä liigoista, jotka ei ole tässä pelissä. Eli Sveitsin liiga, Marko Mäkinen Itävallan liigasta. Niklas E. Andersson, kattokaa se on Niklas Anderssonin pelaajakuva. Markus Ragnarsson, tämmöset tuolta Allsvenskanista esimerkiksi. Täällä on myös Slovakian liigaa esimerkiksi löytyy, niin tässä on ne parhaimmat niistä. Eli tää on se itsessään niin kuin yksi liigatähdistöjoukkue, mikä mulla on täällä, koska muita liigatähdistöjoukkueita mä en oikeastaan tehnyt. Pohjois-Amerikan tähdistöjoukkue muuten leikit, paitsi tuossa on Chris Simon, koska sitä ei päivitetty. Muuten tää on aika semmonen samantyyppinen, paitsi maalivahtiahan ei myöskään päivitetty. Maailman tähdistössä Habibuli on näin hyvä, Kiprosofi parempi kuin mukamas, koska niitä ei päivitetty. Täältä löytyy semmoisia kummallisuuksia kuin okei, hyökkäyksessä ei ole mitään, mutta pakistus on Gianmarco Krameri Davosista, koska Davosia ei ole päivitetty sitten NHL-6. Ossi Väänänen, koska Ruotsin liigassa oli liian hyvänä puolustajana. Ja sitten Sergei Mosiakin, koska se on pistetty pakiksi tässä pelissä jostain syystä. Mutta huomaatte, että nämä kokonaisuudet on paljon matalampia kuin mitä 08. Että parhaimmat kenttäpelaat Ovechkin, Thornton, Iginla, Crosby 89 hyökkäissä. Ja sitten Chara ja Pronger 84 pakeissa. Niin, kyllä ne laski ihan selkeästi viime vuodesta. Koska ne tehtiin just niitä NR09 statsien pohjalta nyt sitten. Okei, siinä oli NHL. Kansainvälisessä ei tarvi edes käydä, koska mä oon sössinyt ne ihan täysin. Täällä on jotain Finiä täällä. Mä oon pistänyt ne ihan sekaisin. Ei tarvi käydä niitä ollenkaan. Mitä väliä niillä on? Ruotsin liiga ja SM-liiga ja kaikki liigat tässä pelissä, niin mä oon muokannut niillekin parhaat mahdolliset ketjut. Sillä ei siis ollut väliä, että mitä pelaaja nyt sitten oli lähtökohtaisesti, koska tai että keitä päivitettiin ja keitä ei. Ei sillä ollut väliä. Mä vaan tein, miten parhaaksi näin. Kato, tässä on Pirnes, sitä ei päivitetty. Se on yhtä hyvä kuin Olli Jokinen tässä pelissä. Mut muuten niin nämä Euroopan liigapelaajat on kyllä selkeästi heikompia kuin mitä viime vuonna. Mitä se Hördin oli viime vuonna 86. Tosin täältä löytyy joku Weinhandel, jota ei päivitetty. Voi voi. Tuo pelaajakuva oli kyllä suoraan jostain 07. Krisan ei päivitetty. Viktor Hedman siellä 18-vuotiaana. Rögle nousi liigaan, niin kyllä täältä löytyy kaikennäköisiä pelaajia, mutta niillä ei ollut pelaajakuvaa. Ken Jönsson teki paluun vuosien taukojen jälkeen tänne. Pakaslahti ei päivitetty, se on noin hyvä. Timbros oli jo vähän hyökkääjä, kuten tuosta näkyy, tuosta Styfistä. Ja siinä olikin se. Samanlaiset alennukset ovat sattuneet myös täällä Suomen kohdalla. Ustronulilla on tommonen pelaajakuva nyt. Mä näytän näitä periaatteessa niin nopeasti kuin mahdollista. Katsokaa vielä. Ja täällähän oli jotain liikojen välisiä vaihdoksia ollut, jotka mä pyrin korjaamaan, mutta ne oli kyllä aika hämäriä, että Ruotsin liigassa oli niinku päivitetty kokoonpanot jo silleen, että sieltä löytyi semmosia pelaajia, jotka siirtyi 2008 kesäkaudella SM-liigasta Elitseriin, niin sinne oli päivitetty semmosia pelaajia jo,
ja sitten SM-liigassa niitä ei ollut. Jotenka sen myötä siis sattui semmonen juttu, että samaan aikaan päällekkäin oli samoja pelaajia sekä Suomen että Ruotsin liigassa niinku semmosia kuin muistaakseni Teemu Aalto ja tuo, no siinähän onkin näkyy se, ja sitten tuo, no miten mä nyt en muista sitä nimeä, mutta siinä oli yksi esimerkki. Katsokaa nyt kapaa 86. Okei. Ja myös nyt Saksan liigan kokoonpanoissa on yhtäkkiä jotain järkeäkin. Sitä ei nähty 08:ssa ollenkaan, koska siellä käytännössä oli samat kokonaisuus joka paikalla kuin, joka paikassa kuin aikaisemminkin. Tosin maalivahdeissa taas niin jotain ihmeellistä tapahtui niissä, että niitä maalivahteja ei vaan jostain syystä täysin päivitetty, kun se on Storkin noin hyvä vieläkin. Jonas Rogles noin hyvä, että taas on tosi hyvät maalivahdit jostain syystä tuolla Saksan liigassa. Gordon 84. Ja siellä on jälleen tuo Kratton tyyliin paras kenttäpelaaja melkeinpä. Tietyt lainalaisuudet yhä voimassa. Ja vitsi, että näitä liikoja on kyllä paljon. Jimmy Wade 87. Kyllähän tääkin tässä kun, no itse asiassa Bob Wren taisi olla paras tuolta. Vaikka Wren nyt lähtökohtaisesti oli huonoin pelaaja vielä jossain NHL 2002 tai 2003. Mutta kyllä tää niinku tyhjän puhuminen näistä kokoonpanoista tähän päälle, kun mä vaan kelaan näitä joukkueita läpi, niin kyllähän siinä on on omia haasteitaan. Niin sanotusti, niin ehkä vaan ennemmin kannattaisi olla hiljaa. Siellä on varmaan aikamerkit sitten tuolla videon kuvauksessa sitä varten. Jos vaikka. Mä kattokan, hyvä. Mukha pudotettu 7-1. Jotain logiikkaa tuli näihin kokoonpanoihin nyt sitten tänne Tsekin liigaakin. Maalivarit oli kyllä yhä aika hyviä. Eiks täällä ole vieläkin tuo Jemanekki tosi hyvä? Lasak 86. Sama pelaajakuva vieläkin. Joku Hero VS latvialainen noin hyvä. No siitä mä en kyllä välttämättä ole ihan samaa mieltä. Nedvedillä oli sama pelaajakuva vielä 14. Itse asiassa yllättävän monella pelaajalla on vieläkin sama pelaajakuva vielä jossain nykyäänkin. Niitä ei päivitetty kertaakaan, kun ne kerran päivitettiin siihen 09, kun se oli eka NR, missä tuo... Missä on Jalu tuolla? Kun se oli eka NR, mihin päivitettiin ne pelaajakuvat tähän Tsekin liigaan sen takia, koska se oli eka kertaa mukana jossain NextGen NRissä, niin... Senpä takia ne sitten teki sinne ne kaikki mahdolliset pelaajakuvat valmiiksi, ja niitä joille ei tehty, niin voi voi, koska sen jälkeen niitä ei enää paljon päivitetty yhtään mihinkään. Suurin osa tästä ajasta kuluu just siihen, että kun painaa tuota neljätä ja siirtyy tuohon joukkueen vaihtoruutuun. Mitäs ihmettä? Miksi mä pistin sen tonne? Mitä ihmettä mä oon tehnyt täällä? Mutta kyllä tästä kaikki näkee kaikki mahdolliset kokonaisuudet, jos oikeasti pysäyttää ja kattoo.
tässäkin oli sitten taas se 29 AHL-joukkuetta, että niissä sieltä puuttu se yksi, oliko se nytten se Dallasin farmijoukku, että ei enää ollut tässä pelissä, niin Dallas joutui käyttää samaa farmijoukkuetta tuon Anaheimin kanssa. Ja se tuotti sitten vähän vaikeuksia sitä kautta. Tämän jälkeen on siis vielä Venäjän liiga. Eli miettikää kuinka monta liigaa tässä pelissä oli, että tässä nyt ei ollut vielä siis sitä Sveitsin liigaa, se on kyllä harmi, mutta ainoa peli ikinä, missä oli se Venäjän Superliiga. Siihen aikaan se oli vielä Venäjän Superliiga. Koska ensi kaudella se oli sitten jo KHL. Raski on tässä niinku sekä AHL että NHL, koska se voi niinku nostaa farmista sen kokoonpanojen hallinnan ja ton farmiliikan hallinnan kautta, niin sinällänsä hölmöä. Ei kai. Joo, Peltonen farmissa, koska se on niin huono tässä pelissä. Kontiola meni sinne AHL:ään koittaa tuolla. Mutta kun, jos on joku maailmanturnaus vaikka tässä, ja sit siellä pitää ottaa se 8 joukkuetta, niin sinnehän pystyis valitsemaan niinku käytännössä liigojen välisen turnauksen. Koska eiks niitä nyt kuitenkin oo aika paljon näitä liigoja tässä. Pohjois-Amerikasta 2. Kattokaa, Jarkko Ruotu siirtyy Ottavaan, niin ne koitti pistää sille Ottavan ton pelaajas kuvahommeluksen. Eli ykkösketjus AHL-joukkueelle. Ok. Sitten hypätään omien joukkueiden yli, koska jostain syystä omat joukkueet oli generoitu siihen ennen Venäjän liigaa, koska nähtävästi jostain syystä ne Venäjän liigan pelaajat, niin, tai siis Venäjän liiga itsessään, kun se oli lisätty viimeisenä näistä kaikista, niin se meni jopa omien joukkueiden alle sitten. Ja näihinkin pelaajiin paneudutaan sitten paljon tarkemmin sitten tuossa 09 PS3 versiossa. Koska tästä huomaa, että hyvin harvalle on, katsokaa Mark Giordano tuli Venäjällä, kuka ties sitä. Hyvin harvalla joukkueella täällä Venäjän liigasta on ylipäätään päivitetty näitä pelaajakuvia. ZSKA, Kazan ja Amur, tähän mennessä kaipa ainoa, että jollekka niin on tehty. No näköjään Magnitokoskellakin on joillakin. Joillakin joukkueilla on, joillakin joukkueilla ei ole niinku yhtään mitään. Tuolla oli se Mosiakki, mä olin siirtänyt sen väkisin hyökkääksi. Itse asiassa mä en edes tiedä, oliks mä Venäjän liigaa ihan niinku jaksanut kattoa kunnolla läpi silleen, että mä olisin muokannut täältä niitä ketjuja niinku silleen niinku ne pitäis ollakin. Oikeesti joku varmaan on ykkösketjus. Omskilla on melkein kaikilla pelaajakuvat, se on hyvä juttu. Hubarov yhdessä Mosiakkin kanssa parhaat pelaajat Venäjän liigasta, ja ne on myös itse asiassa myös tuolla PS3:lla myös ne parhaat pelaajat. Hyvät maalivahdit taas täällä. Jotkut joukkueet on tosi huonoja, kuten näkyy, niin joka ikinen kenttä pelaa tosi huono, mutta sitten on näitä huippuseuraa niin sanotusti. Täälläkin on joku Vadim Tarasov 85. Miličkaa ei ole päivitetty, eikä Riksman ei ole päivitetty, siksi se on noin hyvä. Varlamovalla oli harvinainen ominaisuus niin kuin päästä tuolta Venäjän liigasta suoraan tuonne Dynastimon ja Washingtonin maalivahdiksi tässä pelissä. Sitten tää Centennial Canadiens joukkue, niin mä näytän tän legittinä myöhemmin. Mutta kuten näkyy, niin myös tänne mä olin tehnyt 08 samantyyppisen joukkueen, mutta jostain syystä nyt matalammilla kokonaisuuksilla, kuten näkyy. Silloinhan Trottierilla Fontaine oli 94, nyt ne on vaan 91 täällä.
jotenka näin oli. Ja vaan yhden maalivahdijaksoin tehdä. Tässä oli tää Ladha, joka laitettiin siis siinä lapsena tähän peliin, miten muistaa, että oli. Se on myös PS3:lla. Ja mä korvasin näköjään näillä jostain syystä. Miten mä ensin jaksoin tehdä? Davosissa niin joukkue näyttää sitten taas tämmöseltä ja täällä on ihan liian vähän näitä hyökkääjiä. Daigle pudotettu 89. Sitten täällä on joku Tatitsik pelaaja kuvalla. Mutta onhan näitä nyt muokattu täällä? Joo. Heikommaksi kyllä. Mut silti täällä on yhä tää muokkaamaton Kramer, joka on nyt sen myötä näinkin hyvä. Niin, ja mä menin pelaamaan Davosiin, jotenka toi oli ihan legit vaihtoehto silleen, että täällä oli Reto Pere ja Genon niin ekaa kertaa sitten NRissä. Elikkä kokoonpano oli niin sanotusti Davosista päivitetty kyllä jonkin verran, mutta jostain syystä ei tätä Grameria, koska se on ihan liian hyvä. Samoin nämä muutkin pakit. Täällä oli jopa ihan semmonen ihme pelaaja, joku Michel Giant. Semmonen pelaaja, jota ei edes olemassa. Mut sitten maajoukkue. Ottaa Kan Best, elikkä mulla on kaikki niinku Kan Best. Laitettu noin joukkueen nimi, jossa on maajoukkueen parhaimmista. Et mä tein ne omien joukkueisiin tässä 09, kun mä en vielä tiennyt, että miten jaksaisi muokata kaikki maajoukkueet varsinaisesti, niin mä tein ne tänne omiin joukkueisiin. Muuten on tää näyttää legitiltä, paitsi että tää on tää päivittävä toi Chris Simon. Pakistossakin, niin eipä täällä mitään ihmeellisyyksiä. Semmonen on Kanaria, se oli huomasti paras maajoukkue tässä pelissä muutenkin. Aha, sitten jouduttiin. Tää on tämmönen kummallinen bugi ja se tulee aina ton kanavan ottava vestin kanssa, koska normaalistihan nää pitäis mennä aakkosjärjestyksessä nää omat joukkueet tässä pelissä, mutta jostain syystä tässä on ekana ottava kanvest, vasta tän jälkeen se alkaa aakkosjärjestyksessä Berliini, Germest, eli Saksa. Ja kun katsoo näitä Saksan pelaajia, täällä on Sasa Gotsch, Erdhoff, paras käytännössä melkein toisen paras Schubert, Sulzer, eli NHL-pelaajat ensin ja sitten vasta Hörtler. Paitsi tämä Antsikas on joku poikkeus. Muutenhan tää näyttää yllättävän legitiltä. Hienoa. Ykkösketju on Sturm Coach Hecht, eli NHL-pelaajat. Loistavaa. Ustav Parta Tripp. Sanneberg, Abstrater, Polacek, Vervin, Boos, Wolf. Tosi hyvältä näyttää nää kokoonpanot, että 09 oikeesti näköjään panostettu, paitsi maalivahdit on ihan liian hyviä Rip. Ehkä siinä oli Saksa. Se on aika hyvä, koska sillä on oma liiga, luonnollisesti. Sveitsi on sitten taas vähän poikkeus taas täällä näyttää. Mä pistin tänne näköjään kaikki sveitsiläiset maalivahdit, mitä tässä pelissä oli. Nähtävästi. Ja se löytyy yhä plus muista liigoista kuin sitten mikä on Davos. Patrick Fischer oli Venäjän liigassa tässä pelissä muistaakseni. Ja Paul Di Pietro yräsimme kaahan, mutta Paul Di Pietro suoraan vaan Sveitsin maajoukkue. Samoin sitten tämä puolustus suoraan Davosista. Sitten Biel, eli Out Itävalta. Ja täällä on Brückler, Divis ja joku Stefan Horneberkin peräti. Vanek, Welser, Setzinger jollain AHL-pelaaja kuvalluksi. Siellä se kävi Grabnerin ensimmäinen NR. Grabnerin, no joo, Saksan liigan pelaajakuva uusi semmonen. Täällä on Ulri, Böck, on joo. Kokoopan ulkopuolella Koh, mutta ei muita. Elikkä tavallaan joukkue ei tullut paljon sen paremmaksi. Sitten Ukraina. Täällä on paljon semmosia pelaajia, mitä muissa NRissä ei edes oo, koska Venäjän liiga on tässä pelissä. Semmosia on Konstantin Simchuk ja Alexander Vyhin Rip. Ja ne on aitoja pelaajia. Ponikarovski, Fedotenko, Titi ja sitten samoin Varlamov ja Slivchenko, jotka on kokoopanon ulkopuolella. Mutta sen lisäksi täällä on semmosia tyyppejä kuin Vadim Shakrajchak on oikea pelaaja. Andrei Mikhnov on oikea pelaaja. Sekä pelaajakuvalki vielä Sergei Klementiev on oikea pelaaja. Kokoopanon ulkopuolellakin on vähän oikeita pelaajia. Niin kuin Nick Kalinka, Konstantin Kasuanchak. Sekä vielä yksi semmonen kuin Jendali Raasin. Ja sitten taas Livchenko jollain feikillä pelaajakuvalla. Elikkä Ukrainalla oli paljon semmosia jätkiä, mitä ei nähty missään muussa äänessäkin ne milloinkaan. Entäs sitten Slovakia? Täällä on Stanaan 89 päivittämätön, Lasak 86 päivittämätön. Sitten nämä muut jätket, jotka oli sitten jotain siltä väliltä. NHL-pelaaja jonkin verran. Rip. Tää Kolnik pelasi kai Sveitsissä tuolla kaudella, mutta se oli silti maajoukkueella. Puher Tšekin liigasta. Hudek Tšekin liigasta. Hyvältä näyttää, ei vaan niitä senttereitä tahan millään löytyy. Kaksi löytyi hikiseen, Kopetskista tai Detroitista, vaikka on noin heikko. Pakistossakin löytyy Lindner, no se on hyvä, mutta Palavikko jotain kummallista, mutta Malek ei nyt ehkä niinkään. Ei oo mitään semmosia ihme hazardipelaajia täällä, jotka on yllättävän hyviä suhteessa muihin, vaan noin voisi käydä ihan hyvistä oikeista maajoukkueistakin. Tosin Suomella on poikkeukset. Pirnes ykkösketjussa. Raimo Helminen, koska se on pelirakentaja.
Kontiolla, koska se on pelirakentaja. Ja Riku Haalkin mahtuu tänne, koska se on pelirakentaja. Kokonaisuus noin heikko. Muuten on täällä Selänne kakkoskietys 80 joku Petteri Pakaslahti. Eli täällä on Pirnes Pakaslahti, Helminen. Mut, ja no niin, Kontiolla. Voisit sanoa, että muuten tää on aika hyvännäköinen. Kiprosov, Rask, Lehtonen, Toskala, parhaat maalivahdit. Ja sitten pakistossa Väänänen, paras pakki, joo, Laatikainen, Pitkänen, Timonen, 79, mutta sitten joku Marko Toivonen, 76, Ässistä, Janne Grönvall, 76, Tapparasta, koska ne on puolustavia pakkeja, ja Kemialla oli väliä, vaikka Akkipäri oli 76, Niinimaa 76, mutta kun pisti parhaat ketjun, niin se länttää sinne Grönvallin ja Toivoseen. Ei ole voinut mitään. Suomi on, oliko se nytten kolmanneksi paras maajoukkue tässä pelissä. Sitten Venäjä. Tarasov on kolmanneksi paras maalivahti Venäjälle tässä pelissä. Ja täällä on nyt niitä KHL-jätkiä tällä Venäjällä. Ja se tekee Venäjästä toiseksi parhaan maajoukkueen tässä pelissä. Svitov ykkössentteri Ovechkin Kovatsuk kanssa. Malkin Datsyuk, Vladimir Pervushin. Voimahyökkäjä Kemiaa plussaa. Sergei Fedorov pelirakentaja. Artem Hubarov KHL:stä. Aleksander Boykov KHL:stä. Ja koko nelosketju KHL:stä. Artjuhin. Gendari Tsurilov, Rip ja Klukhov. Mä en muista ketkä kaikki näistä oli Jaroslavlin pelaaja. Mosiokki pakistossa totta kai, koska miksipä se ei. Puolustavat pakit on tosi heikkoja. Volchenkov, Krebeskov. Mut sitten Konchar, Denis. Oli meidän sanomassa Vladimir, eli se valkovenäläinen, mutta ei ihan. Ja Zubov 82. Nää on siis, mä oon tosi hyvin syynännyt nää kaikki koko ajan. Sitten Kazakstan. Kazakstanillakin on kasa semmosia pelaajia, mitä ei oo muissa peleissä ollenkaan. Vitali Jeremeev, 80. Vitali Kolesnik, molemmat taitoja pelaajia, parempi kuin Kolesnik. Fedor Polishuk, Antropov joo, Puskarov joo, mutta Fedor Polishuk ykkösketjus. Täältä löytyy Dimitrin Dudarev. Sen jälkeen Viktor Aleksandrov, Oleg, en tiedä onko se oikein, ei kai. Pakistossa Aleksei Vasilchikov. Maksim Semenov, pelaajakuvallakin vielä, Aleksei Bondarev, Aleksei Litvinenko, Vitali Novopassi, noin kaikki aitoja pelaajia. Kokopano ulkopuolella Vladimir Antipin, Evgeni Blokhin, Maksim Beluaev. Arvi kun ne on noin huonoja. Jer, mut Kavamet, Feodor, onks toi, en tiedä onks toi epäaito pelaaja. Maksim Kuznetsov, tää nyt ei teknisesti ottaa ikinä edustanut Kazakstania. Igor Nikitin. Aleksei Troshinski, Dimitri Upper, kasa aitoja pelaa, varsinkin että 13. Ja sitten vielä oli yksi pelaaja, jonka nimeä mä en muista, mutta se alkoi edustaa Kazakstania vasta myöhemmin, mutta sekin on tässä pelissä. Se oli tosi hyvä, se oli 77 kokonaisuus, jatka mä en vaan muista sen nimeä. Mutta senkin olisi voinut länttää tänne. Ranska, täällä ei ole muuta kuin Yorick Trail, kokonaisuus 72. Ja Huetti. Kaikki muut on epäaitoja pelaajia. Mä tein siis Ranskan maajoukkueenkin omaksi joukkueeksi vaan sen takia, koska Yorick Trail. Entäs sitten Tsekki? Roman Cemanek, päivittämätön 89, Marek Beach, Tomas Vokolmasta 86. Tää Tsekki näyttää vähän epäaidommalta. Oikeastaan siksi, koska Josef Marha on ykkössentteri pelirakentaja Davosista. Hemski Elias. Jaager vasta nelosketjussa. Mihalek, Roman Cimicek, pelirakentaja Martin Havala. Sitten täällä on Peter A. Sykora, mutta Ales Kotalik ja Plekanes Legit. Ja sitten täällä on Jaager, sitten on Bobby Holik ja Josef Straakka, koska voima hyökkää. Pakistossa puolustavat Kubina, Klesla, Smid, Legit, Kaberle, Lavatska, Zidlitski, eli Lavatskaa lukunottamatta voisi olla kyllä ihan semmottia aitoa meninkiä. Kokoonpano ulkopuolella vielä joitain äijä. Pakistossa Oles. Martin Rusinski. Martin Rusinski ja muuten, niin pitäisikö mun katsoa tän noin statsit, koska tätä Rusinskia ei ole PS3-versiossa ollenkaan. Se on jostain syystä kadonnut sieltä, vaikka se pelasi 2008 kaudella NHL:ssä. Mä katson, että onko tota päivitetty tosta NR08:sta. Ja sitten listaan sen statsit ylös. Ja kattokaa, se tulee niinku suoraan jo tähänkin niinku filttiketjuvalikkoonkin suoraan sieltä pelaajinfosta. Valko-Venäjä, eli Valko-Venäjälläkin on kasa semmosia pelaajia, joita ei oo muissa enää ollenkaan, koska Venäjä liiga, yksi niistä on Andrei Mezin, oikea maalivahti.
Tää ykkösketju on taas ihan hullu. Aleksei Kaliushni, 80. Sitten täällä on Grabowski, 77, joo. Dmitri Melesko. Oleg Antonenko. Ja tässä tunnistan nyt näitä kokoopanon ulkopuolelta jotain oikeita pelaajia. Konstantin Koltsov. En mä vaan tunnista niitä. Ugaro, no silloin pelaajakuva. Aleksei Ugaro. Täällä on Sale. Täällä on Vladimir Denisov. Eipä tainnut olla muita. Vaatin jotain. Kaljusni 80. Latvian paraa. Täällä on se Jerofejev Tšekin liigasta. Se on kyllä vähän liian hyvä. Bartulis, Sorokins, Krastins, Osolins, Kristianis, Redlis, AHL:stä. Koko pakisto aito. Ja Osolinsille taas laitettu väärä tommonen pelaajakuvan siluetti. Sanoseesta. Ei yhtä aitoa maalivahtia, mutta hyökkäyksys kuitenkin Sprugts, Karsums. Vasiljevs on nyt sitten hyökkää niinku oikeesti, et se ei oo kaksinkertaisena enää täällä. Raitis Ivanans. Ja sitten tämmönen kuin Aleksandr Nizivi. Tää oli tuolta Venäjän liigasta. Janis Andersson vielä kokoonpano ulkopuolella. Enkä taas muista, että ketkä on aitoja ja ketkä ei. Anatoli Melder. Nää kuulostaa kyllä semmosilta. No noin Georgis Pujaks. Jekabs Rehlis. No noin kyllä aitoja. Samoin Rekis. Joo, eteenpäin. Se oli siis Latvia. Ruotsi, no niin. Backlund toiseksi paras maalivahti yhtä hyvä Holmqvistin ja Tellqvistin kanssa. Pakistossa Hans Jonsson puolustava, Bärstyf puolustaja, Holberg puolustava. Kronvalia sitten valitettavasti Niklas E. Andersson, koska voi voi. Ykkösketju näyttää hyvältä, kakkosessa on jo Fredrik Emvall. Mattias Weinhandel Forsbergin kanssa. Jimmy Ölvestad, koska voima hyökkää. Niklas Falk. Salomonsson. Oi voi. Ehkä semmoista. Ja sitten USA. USA, Suomi on käytännössä yhtä hyviä maajoukkuja tässä pelissä, mikä on kyllä kumma juttu. Sitten on taas se Hauser. Pakistossa ei oo mitään ihmeellisyyksiä. Nää on kaikki likitään HL-jätkiä. Hyökkäyksessäkään ei oo paljon, mutta on siellä jotain. Brian Boyle, PR 80. Ja Joshua Hennessy, PR 77 AHL. Kemia vaikuttaa. Sen myötä tästä tiimistäkin tuli tämmönen Umberger voimahyökkäinen sinne. Kyllä hullun kemian sai tällä jenkkitiimillä. Ja Jyriäkin ei vaan voita aloituksessa niinku ei millään. Mutta olisiko sitten aika uskomattomien Uber-joukkueiden? Ei kun Japani vielä. Täällä on tää Chris Bright vieläkin. Ja sitten Yutaka Fukufui. Mut eipä taas muita. Onko nyt? Vai tuleeko vielä joku maajoukkue? Norja, okei. Norjasta löytyy Spets, Schröder, Hansen, Ulimp, Bastiansen, taas olla Ulimpi Leekainer. Torsen, Espen Knutsen on vieläkin täällä, oi voi. Mats Zuccarello Olsen. Eka NR Vikingstad. Tullisen Hulös, myös eka NR Jakobsen Knold Trygg. Ja kokoopan ulkopuolella Aski. Fröshaug, Hulteet. Lorentzen. Mutta olisiko nyt aika? On. Mitä mä puhuin siitä, että keräilin niitä akuankkoja, jos muistatte Q&A-videosta. Niin joo. Minä siis todellakin silloin 11-vuotiaana tein tämmöisen joukkueen. Jaksoin tehdä. Tähän peliin. Eikä tässä vielä kaikki. Mulla on toinen joukkue, missä on jotain ihme legendoja, jotain ihme statseilla, jossa ei ole mitään järkeä. Kattokaa näitä pelaajia, siellä ei ole mitään logiikkaa nyt, mitä mä oon tehnyt, mutta mä oon silti tehnyt nää. Nuorena ja ihan sekopäisenä. Huomatkaa tämän herran kanssa, että miten tyhmä voi olla ihminen tehdessä näitä pelaajia, kun ei edes tiedä, että kuka on kuka. George Vezina, Terry Solczak, Jarmo Myllys, Risto Duffa, Jallis Harkimo, kokonaisuus 50,
Ponkavaar, Karijalon, Hannu Jortikka, Petri Skriikko, Harald Sundqvist. Tästä mitään logiikkaa, mitä mä oon tehnyt. Ja sitten tämä. Tämä joukkue. Kaikki. Kokonaisuus. 50. Aivan järkyttävää. Mitä ihmettä mä oon ajatellut? Okei, jos täällä ei oo näitä Centennial Canadiens-pelaajia, niin mihin ihmeeseen mä oon ne läntänyt sitten? Älkää huoliko, sillä PS3-versiolla tulee paljon niinku selkeämmät kaikki mahdollistane. Mut tässä on Kanada ja mä oon jopa muokannut näitä kokonaisuuksia paremmaksi näillä pelaajilla. Kaiken kaikkiaan. Ja siinä ei oikeastaan, siinä on taas se pistekeskiarvologiikka parhaalta kaudelta, että millä perusteella nämä kokonaisuudet on taas tehty tänne. Oho. Joten nyt kun ne omat joukkueet on katsottu, tuossa siis se 94 tuo, paljon se muuten se Kanadan maajoukkue on sitten 92 vaan, eli tästä voisi lähteä pelaamaan aika kovilla pelaajilla kaiken kaikkiaan, mutta ne maajoukkuet täältä maailmanturnauksesta pystyy katsoa, että kuinka hyviä ne on, ne maajoukkuet. Eli kun täältä korvataan joukkue, niin ne pystyy sitten näkemään täältä. Se on hyvä, kun Centennial Canadiens pystyisi laittaa tuonne jokaiseen mahdolliseen turnaukseen. Senpä takia mä taisin tehdä sen tuonne Centennial Canadiensin paikalle sen oma joukko, että se pystyy vaan lisää joka puolelle johonkin turnauksiin, vaikka niinku dynastimode. Eli kun tässä näkyy näitä kokonaisuuksia, niin Kanada on jo selkeästi paras. Sitten tulee Saksa, Sveitsi 80. Ja sitten on nämä heikot. Slovakia 83, Suomi 84, Venäjä 85, Tsekki 83, Ruotsi 84, USA 84. Ja sitten on tämä 97 kokonaisuus oma joukkue. Paras näistä pikkumaista nyt sitten taitaa olla kokonaisuuden 76 Kazakstan, koska sillä vaan oli se hirveä kasa niitä hyviä pelaajia siellä sitten. Ja nyt kun oikeastaan kaikki on käyty läpitten, niin varsinaiset pelit koostuu siitä, että mä nyt pelaan sen yhden maailmanturnauksen, missä on 16 joukkuetta, lohkokierroksen määrä vaikka 3, koska mä en tuu pelaa niitä lohkopelejä, aloituskokoonpanot nykyinen, ei loukkaantumisia, ei paitsioita, pitkä ilman kosketusta, jäähyt täysillä, jatkoaika maaliin asti. Lohkopeleissä on vaikka, joo, jatkoaika maaliin asti. Jatkoaika tappioista, ei mitään pisteitä, se on voitosta kiinni, vähäinen. Mä otan 16 joukkuetta haltuun ja mä korvaan nää kaikki niillä mun omilla maajoukkueilla. Siis mä voin kertoa, tää on se, mitä mä suurimman osan ajasta pelasin 09. Joo, joten mä korvasin kaikki joukkueet ja A-lohkossa pelaa Kanada, Suomi, Tsekki, Slovakia, Saksa, Itävalta, Latvia ja Ranska. Ja B-lohkossa Venäjä, USA, Ruotsi, Sveitsi, Kazakstan, Valko-Venäjä, Ukraina ja Norja. Tosin mun oli kyllä pakko valita kaikki, koska mä olin asettanut sen 16, niin sitten mä otan 16. Joten sitten, löysinkin Suomen täältä. Niillä on pieniä turnausboosteja niin sanotusti. Ja otan kalenterin ja simuloin tän lohkon. Ja kylläpä näitä pelejä on paljon, sama vaikka onkin sitten. Ja totta kai nää pelit on aina tuossa syksyllä niinku ikään kuin jonkun World Cupin turvin aina siinä. Suomella on Kazakstania vastaan sitten tuo neljännes puolivälierä. Ja tässä oli sitten lohko A:n järjestys. Ja Suomi on tuolla noin alhaalla, eli lohkossa paremmin sijoittui niin Slovakia, Saksa ja kuin myös sitten Tsekki ja Kanada ylivoimainen nähtävästi. Ja alle jäivät vain Itävalta, Ranska ja Latvia. Tämä simulointisysteemi siis on paljon heikompi kuin mitä se oli PS3:lla, että siinä oli vähän realismin puutetta, kuten esimerkiksi tässä toisessa lohkossa sitten näköjään Ruotsi, Venäjä ja USA näkyjä jyräs. Kazakstan, Sveitsi ja sitten Valko-Venäjä aika tasassa tossa. Ja sitten Ukraina ja nähtävästi Norja viimeisenä. Eli täällä kun näyttää paljon legitimältä. Eli Suomi jostain syystä nyt konttasi täällä ainoana hyvänä joukkueena sitten näille muille. Ja nähtävästi Saksa näköjään boostaili ihan huolella. Kun voidaan katsoa
sitten näitä lohkon huikeita statistiikkoja täällä, ja pistepörssin ykkönen on siis Sidney Crosby, kakkosena Grabner, kolmasena Schröder, Kostitsin, Thornton, Selänne, Iginla. Maalipörssin käynnistys John Tripp 13 ja Crosbylla 20%, ja kaikki Kanadan jätkät parhaimmalla plusmiinuksella, ja sitten täällä on jotain eri maiden pelaaja heikoimmalla. Ivan Jokinen. Eli teidän rangaistusminuutteja. Oikeesti täällä vielä PS2:lla tilastoitiin näitä ottelun tasoitusmaaleja. Kuten muistatte, niin NextGenillähän ottelun tasoitusmaalit näytti aina tyyliin nollaa. Joka ikinen kerta. Täältä näkyy myös vähän pituuksia. Siellä on Char, Brian Boyle ja Valabik. Ja Ivanans on noin painava. Ja sitten katsotaan nämä maalivahdit täältä. Maalivahdilla 21 ottelua tyyliin kaikilla. Oho. Tsekille jouduttiin vaihtaa maalivahtia, samoin Latvialla ja Valko-Venäjällä 3 kertaa. Nähtävästi meni niinkin huonosti. Eniten voittoja, Brodeur, päästettyjen maalien keskiarvo. Niitä, jotka pelas kaikki pelit, niin Brodeur, Lundqvist sitten ja torjuntaprosenttia. Niille, jotka pelasivat kaikki pelit, niin aika heikkoa torjuntaprosenttia kaikilla, 86,92 siellä. Mutta se vaan sattuu silleen olemaan, että aina kun menee turnausmuotoon, niin jostain syystä nämä asetukset palaa aina entiselleen. Ja minähän kuulkaas, pistän sen pelin semmosen näköiseksi, mitä se aina oli, kun arkadenaamaisena sitä pelasin pentuna. Joten jatketaan playoffeihin. Joten tässä sitä ollaan. Kazakstania vastaan, 4. välierä. Kazakstanilla on tommoset paidat tuolla. Noi on varmaan vähän realistisemman näköiset. Tosin Suomella on tommoset. Otanpa nämä. Ei jos kuulu mitään ääniä tuossa alussa. Okei, eli tämmöseltä näyttää. Ja täältä tullaan ihan täysille. Ja peli on niin sairaan nopeeta. Ja se on tässä se paras asia. Hyvältä näyttää. Tehkää nyt se maali. Se on joku Kazakstan vastassa. Ei pitäisi olla niin paha. Ai niin, tässä ei ole paitsioita. Otetaan suoraan tästä kiekkohaltuun aloituksesta. Ja eikä vieläkään Jokinen, hei. Nyt. Taklaamalla otettiin kiekko pois, jos otettiin. Oi. No, nämä hyvät ääniefektit aina parhaita. Noin, pakasahti ihan maihin ja ohi. Tässä taas muistella, että missä tässä niinku puolustettiin. Mulla on ollut kaikki paikat. Noin. Näin. Joo, Kontiola tulee. Noin! Kytä tästä. Kaikki summeritkin omaa ite valinnut. Kattokaa nyt tota hyökkäysalue, joka on melkein 6-1. Laukaukset 25-5, mutta silti. Silti vaan. Vaikeustaso on siis vaikea tässä, huomatkaa se. Tässä välissä jouduin aloittamaan koko nauhoituksen alusta, mutta ei se haittaa. 4-4 vastaan, nyt tulee maali. Ei vaan voi olla totta. Tässä pitäisi tehdä oikeasti jotain semmosia vaan semmosia semmosia niinku enemmän tai vähemmän montakemaisia näistä peleistä, koska ei näissä paljon oo, kun tuota gameplay nähnyt jo niin paljon monta kertaa aikaisemmin. Ei millään tää tulla näitä maaleja. Raipe. Tässä pelissähän muuten pitää sanoa tässä, että jos mä en Raipella tee maalia, niin jos se tekee maalin, niin tässä on semmonen ihan semmonen hullu ominaisuus, mitä mä en edes tiennyt, että oli, että onko sitä aikaisemmin edessä vai ei, niin se, että jos Raipe tekee maalin, niin yleisö sanoo sen nimen siinä. Niin kuin jossain ihme Tampereen SM-liigamatsissakin, niin kuin Raimo, ja sitten yleisö huutaa Helminen. No. Maaliton, siis tää. Kattokaa nyt noita statseja taas. 39, 11, 11, 2.
Hyökkäysalue aikaa ei vaan millään mihinkään. Tolppako. Näin, pakas lähti toinen. Nonni. Nyt se aukee. Mä tunnen, että se aukee sieltä tästä. Tästä vaan tulee entistä enemmän niitä. Oi, että sentään, kun se oli lähellä jo. Noin, suoraan viivasta Laatikainen pamauttaa. No niin, nyt tää on kyllä tässä. Tästä tulee hirveästi näitä jäähyjä, mutta ei siinä mitään. Kyllähän se käy. Kunhan niitä tulee vaan molemmin puolin. Tää on mitä noin tietokonepakit tekee tässä pelissä, niin vie kiekko omalle maalivahdille niin, että ne sulkee se. Näin. Kyllä pamahtaa. No. Älytöntä. Ja sit tulee. Oi. Tää on niin hienoa, kun voi taklata vaan niin kovaa. Toi on kyllä patenttiharhautus. Kun selänen pääsee vastustajan maalin luo, kiekko päättyy yleensä miehen lappaan. Mies on maalintekijä parhaasta päästä. Kyllä lopulta ne numerot niin kuin meni sinne realistiseen suuntaan tuolla vikanerän 4-0 lukeminen. Laukaukset 53-22, hyökkäysalue aika 16-4. Ja tästä ekasta pelistä tommonen tähdistö vielä päälle. Ai puolivälierissä vastaan tulee niinku Latvia. Ei kai. Playoff kaaviosta katsotaan, niin ykköskierroksella siis. Tuolla tuli se 1-6 tulos jossain, joo. Itävalta voitti Ruotsin 3-2, eli totta on toki. Ranska voitti USA:n 3-1, koska miksi ei. Ja 3-0 voitti Latvia Venäjän. Tämmöiset kisat täällä näin. Ja myöskin Kanada hävisi Norjalle 3-1. Tsekki voitti Ukraina kuitenkin 5-4. Saksa Valko-Venäjä voitti 3-2. Ja Ruotsi, ei kun Sveitsi voitti Slovakian 4-2. Eli kyllä on hyvin realistiset nämä maailmanturnaukset aina. Ja vielä hei opi vastus tähän peliin, kun siellä on joku Latvia sitten. Kun on Latvian näköiset paidatkin. No, ne on Arizona paidat. Tää varoittu taas Bruktsia. Joka kertaa hyökkäykseen ja siitä maali. Tadaa! Tästä suora laukaus sisään. Siis tää on niin älyttömän nopeeta. Eiks ookin? Oh, kyllä on pahaa kamaa. Joo, ja siinä hirveitä tykkää. Tää vaan haluaa mulle pistää sitä sankarinketjua koko ajan sisään jostain syystä. Kato, Mikko Koivukin näkee joskus. Pyörimistä vaan. Vaan 3-0. Varmaan statsit näyttää taas ihan samanlaiselta, joo. 5,5-2. 18-4 laukaukset. Juu, eipä paljon tässä tullut yllättelemisen aihetta. Syöttö ylös, Virne sinne. Tadaa! Aha, okei. Puolustaja iskee. Eikö mene? Aha. Täh! Pitää kyllä muokata ketjuja. Tuo kyllä... Onko se mukaan paras aloittaja tästä tiimistä? Ei voi. Jäter on kyllä hyvä aloituksissa. Mitä? Ei oo totta. Se oli jo 4-0 ja nyt se on 4-3 joillain ihan BS-maaleilla. Mä peruutin ton laukaus. Ihan varmaan peruutin. Ei tuo sitten mennyt. Siis en voi käsittää. Mut siis kattokaa nyt näitä stats. 32-17. 10-3, siis mitä? Ei, että se. 4-1, miten voi täydellisestä viemisestä huolimatta? Ei oo totta. Tolppa, okei.
Nonni. Menipäs sitten. Joku 5-5. Jotain Latviaa vastaan. Ja sieltä saman tien johto. Ja käytettiin harhautuksia, skillstick-liikkeitä, niin sanoisin jopa tässä tilanteessa. Makes his move. No minnes muualle? Eteen vai? Puolustajalle hattutemppu. Se on kaikki ihan järkyttämiä tommosia PM-reboundeja. Enää puoli minuuttia. Kyllä tää nyt pitäis hoitaa tästä. Nyt aavistan pahaa. Hei, tehkää sitä tyhjiä. Joo. Kiitos. Se oli siinä, joo. Oli kyllä hirvittävää. Taas samanlaiset statsit melkeinpä. Hyökkäys oli, jos se nyt ei niin paljon viemistä, mutta kuitenkin Vikaara 4-2. Petri Kontiola on huonossa virassa, niin silloin olisi mitään peliaikaa, niin mitä huonoa virettä siinä nyt voi edes olla. Tää vaihtaa näköjään raski, koska se on vähän väsyneenä tuolla playoff-kaaviossa siis. Ranska voitti Itävallan 4-1 ja täällä Saksa voitti Tsekin 4-1 ja Sveitsi voitti Norjan 4-1, koska totta kai niin vaan pitää mennä nämä jutut. Muuten nyt mä muistankin semmosen jutun, että yleensä kun mä pelasin näitä maailmanturnauksia, niin mä otin ne kuitenkin vaan 8 joukkueella. Koska siis just tämän takia, koska se simulointisysteemi oli niin heikko, että siinä vaan kävi aina silleen, että ne heikot joukkueet vaan pääs kaikista Kanadoista jatkoon, niin se otti 8 joukkuetta, niin se varmisti vähän niinku sitä, että niin ne ei päässyt käymään. Ja Pirnes ohjas keskeltä. Oikeesti, tässä alkaa kyllä vähän puutua jo silleen, että miten paljon näitä pelejä, että eihän näitä nyt herranen aika sentään jaksaa edes kauhean paljon pelaa. Näin. Vihdoinkin jo toinen maali tässä. Meni kyllä pitkä aika, että ei tullut taaskaan yhtään mitään. Entäs nyt? Oi! Hirveitä tykkejä taas. Joo, raipetakla, niin olikin. Aha, toisen erän viimeinen minuutti. Taas mennyt tosi mitään sanottavasti. Mä mietin, että kun sieltä finaalistakaan ei tuu mitään kovaa vastusta, niin mä tahdin jättää sen pelaamatta. Kyllähän näistä sitten taas on ihan brutaalit, että en mä tiedä, onko tässä niinku mitään vaikeutta enää siis nähdä sitä, että siellä pitäisikö mennä oletusasetuksiin? En mä halua, koska en mä ikinä pelannut oletusasetuksella. Haluuko mä enää edes pelata? En oikeastaan. Mikäs tässä oikein niinku se idea oli, ja mä oon näyttänyt sen idean nyt sitten. Totta kai mulla oli se hullu 97 kokonaisuus joukkuessa siellä, mitä mä tein. Mitä tuli tehtyä? Entäs sitten? Oliko se koko totuus siinä sitten? Kaipa se sitten taas olla. Voisi sitten sanoa, että PS2 NR täysistunnot on päättynyt tämän myötä. Kyllähän siinä meni aikaa, että näitä tuli. 2002-09. Ja nyt siirtää pikkuhiljaa sitten PS3 puolelle lopullisesti. Joo, tosta voi kyllä kuvastaa se, että tää on ollut vähän laiskempi tämä kolmas peli nyt sitten. Että eipä tässä nyt oikein mitään uutta sisältöä voi enää tarjota. Siis niinku ylipäätänsäkään. Uutta sisältöä PS2 gameplayssä. Mistä mä oikein puhun? Ja semmoista on 06 jälkeen oikeesti siis ees ollu. 07 2 tunnin video, 08 83 minuutin video. For what? For this? Semmosta se meininki oli siihen aikaan PS2. Kaikkea ne nyt oli eri pelejä. Sisällöt kuitenkin aika samanlaisia suhteessa toisiinsa. Ei tässä vaan tullut enempää kuin 3 maalia, että
Kyllä sitä yritti, kyllä mulla taas on varmasti ainakin 40, ellei se 50 laukausta, mutta kun ei. Uhu. Yhdellä yhtä. Ras sulkee veräjän. Jokiselle. Nyt tulee Teemu Selänne. Kova suora veto. Ja näin se päättyy. Helsinki voittaa ottelun ja koko sarjan. Koko sarjan ja kyllä taas 48 laukausta. 3 kertaa enemmän hyökkäys oli aikaa. Ei se vaan siinä. Mä oon ihan loppu. Mä oon ihan loppu tän nauhoituksen kanssa. On tässä ollut jo yli 2,5 tuntia. Kuitenkin. Tosta noin. Ja Helsinki voitti kuitenkin finaali. Mulla olisi se hullu jengi, mulla olisi Centennial Canadiens. Mä voin näyttää sen Centennial Canadiensin, sen normaalin rosterin. Mulla on täällä toinen muistikortti. Ja tää pystytte näkemään tän 09 Centennial joukkueen kokonaisuudet kyllä mun legendavideo nelosesta, missä mä olin käynyt täällä jo aikaisemmin. Mutta nyt siis voidaan käydä täällä vaan nopeasti päättämällä tähän. Tän jälkeen vielä tekijälista. Niin kuin edellisessäkin videossa. Tai siitä se enempää. Maalivahdit, niin näillä on eri statsit kuin mitä tuolla PS3:lla. Taas. En tiedä mikä siinä on, mutta taas. Maalivahdit jostain syystä eikö täsmännyt tässä ollenkaan. Näkemin täältä erää ja täältä PS2:lta. Yksi aikakausi tuli.